Sieltä tulee kaveri vähän myöhässä. Ole! Niin miten meni näin omasta mielestä? No en mä tiedä. Mä vaan vastasin, että mä oon Matti myöhäinen, niin ei tässä kai. Ei tässä kai muu auta. Kauhea kiire! Mä oon juossut Helsingistä tänne asti. Katsotteko se kaikki skuuttaa? Joo! Kova. Tästä te ootte videos muuten nyt. Te ootte skuuttausvlogilla nyt. Ootsä käynyt Veetä litaa aikaisemmin? Mä kävin Sessaa tota parkkia. Ai siis oleks mä aikaisemmin käynyt tälläkin? Niin, oot sä käynyt tää sinne skuuttaa? Mä käytin tää snowskuuttaa vaan silloin. Niin, mut sä ei ole muuta skuuttaa koskaan. Ei mä oon käynyt itse tää nimittäin viime syksyllä. Nice, kova. Mut eikä aloiteta ottaa klippejä ja testaa parkkia ja muuta semmoista. Mä oon siellä nyt päästä ajattaa niinku mahdollisimman pian. Eli tosiaan vähän backstory teille, niin Oiva myöhästyi junasta. Se tuli 2 tuntia mun perässä. Okei, annetaan Oivan kertoa backstory. Mä oon herännyt eilen. Siis mä oon herännyt eilen, kyllä. Ei vaan siis, mulla oli eilen keikka bändin kanssa. Ja se keikka loppui vasta 12 illalla. Mä menin nukkumaan silleen joskus varmaan 2 aikaa. Sitten mä herään 7 aikaa silleen joo. Chillisti tälleen ehin pakkaa kaikki kamat näistä. Joo, chillisti ehin bussilla juna-asemalle. No, enpä sitten ehtinytkään, vaan bussi oli myöhässä. Niinku legit silleen sekunti ennen kuin se bussi lähti. Se bussi siis. Sekunti ennen kuin se juna Kuopio lähti. Niin mä olin niinku siinä etuoveessa painamassa sitä nappia. Ja sit niinku... Sä et kerännyt. Sit mä en kerännyt. Et kävi tosi huono chaga. Mut ihan sika siistiä, et pääsi kuitenkin tulee ja... Hyvä chaga, et sain kuitenkin liput tänne sit. Se on ollut, Kela kun ei ois ollu ees lipput, et sä saatavit mistään. Se on ollut aika rankka. Ja sit Kuopio keskustaskin tais mennä muutama desa ohi. Joo, muutama. Ja sit tais tarratkin tais unohtuu himaa ja... Mulla on mennyt tää koko homma täysin nappiin. Oiva on alkanut tää meidän reissu aika hyvin. Joo, mut hei, poitat sen tää muistun mukaan. Joo, se on hyvä. Sentään jotain. Se on hyvä. Mut hei, mä haluan päästä nyt skuuttaan. Joo, eiköhän ruveta ottaa parkkiin testiin ja kuvataan teille vähän klippejä. Onko Oiva ottaa nyt vähän tätä tunnettua, suurta, valtavaa puulia testiin? Noni, Oiva, vedä jotain. Suoraan otetaan klippejä, kun tulee parkille. Ohohohohoho! Nice! Oiva, oisko tonne isoimpaa kaareen, Ine? Mitä jos mä tekisin tohon kaareen, kavaa pari tempaa? Okei, okay, te vaan. Ja sieltä tulee kuulemma jotain lainia Oivalta. Mitä mieltä poolista? Aika hyvä. Aika isoa tää on. Sieltä vedään joku. Oh. Ole. Ei sieltä, jengi tekee bängereitä. Olisiko bängeri nyt Oiva kehi? Ole. Oi, nice. Sieltä. Hyvä peli. Nice. Ole. Nice. Noniin. Oiva, vedäs jotain. Mennäänkö suoraan asiaan ja flip-drop Ineen tuolta isosta vertistä? Käydään tsiikaa, miltä se näyttää. Tämmöseltä tää näyttää. Olisiko joku, mitä mä nyt sanoisin, varmaan joku 3,5 metrinen puulikaari. Aika iso. Okei. Okay. Nyt tulee. Bangeri. Pitäisikö pitäisikö katsoa vähän kuin korkealla mä saan tästä airiin. Okei. Okay. Venkkaan, että se menee sun korkeuden yli. 2 metriä. Mitä sä sanoisit silleen tälleen kädellä, että kuin korkealla se menee? No jos saat siin, niin varmaan jonkin tohon veikkaa. Noin korkealla. 2,5 metriä. Väitäks, että mä uskallan mennä noin korkealla? Joo, kyllä mä väitän. Aha. Okei. Okay. Siellä se vetää jo. Alas, niin. Se tee hyvää, varsinkaan jos ei ole polvareet. Ja mä laittaa... Niin, ja ei se vaan... Jos pitää heittää skuutti pois ja juosta ramppia alas, niin tää on niin iso, niin ei voi juosta. Joo. Niin pitää ottaa polvaret. Okei. Siis kattokaa paljon täällä on jengiä.
Kuopio skuuttiskene on kyllä ihan huikea. Täällä on varmaan joku 100 ihmistä täällä parkille. Se on polvarit jalkaa ja menoks. Sitten sen jälkeen kun sä oot vetänyt, otetaan vähän tätä muutakin parkkiin haltuun. No nyt on polvarit jalassa ja se olisi takas puuliin vetää vähän bängereitä. Parin metrin ääri. Joo. No niin nyt lähtee vuosituhannen korkeimmat ilmat kaareen. Nyt lähtee. Ole! Kyllä sä noiden kavereiden päiden yläpuolella olet mun mielestä. Tsekkaa mun backbrikka. Wow. Ei, haittiin. Veeti on jo siellä. Onks sulla joku klippi mielessä? Joo, siis kun mä olin täällä oivaa jo pari tuntia aiemmin, täällä ei ollut silloin täällä parkilla ketään, niin mä vähän otin tätä parkkiin testiin, niin mä tykästyin tosi paljon, mutta tossa on tämmönen, voisiko tota sanoa flyboxiksi? Joo, mä vähän. Kaverit on vähän edes siinä sitä, mutta mennään vähän lähemmäksi, niin mä näytän teille. Ja toi pyrissysteemi. Quad corneri! Mikä? Quad corneri! Ainakin siinä on 4 corneria. Tästä menee tämmönen kaareva heitto. Aa, se on kaareva vielä. Tästä näin, hypätään niin kova. Tän yli, tuolla länni tuolla kauan. Mutta eikö siellä ole vaan spaini? Siinä on länni. Aa, niin kuin tässä, joo joo. Toi menee ehkä jopa flyboxissa. Mä en tiedä, voiko sanoa flyboxissa. No kyllä, periaatteessa. Paljon. Voisi ottaa teille vähän klippejä nyt tästä näin. Joo. Ei. Tuli 4. So close. Jos Veeti ländää, pitää tilaa kanavaa. Jep. Kyllä muilta. Nyt oli. Ampe. 5 no, ländi. Shout out Kim Bergströmille. Kyllä, sieltä se tuli. Sieltä tuli rämpsy. Römpelöögi. Otetaan vielä pari klippiä ainakin metsiltä tästä. Römpelöögi. Pari klippiä vielä. Joo, joo. Ok. Hyvä meininki. Let's go, jäbä. Niinpä, smoothie kun Veeti tuutti. Kyllä. Tatsi. Voi ottaa kolmaset temput haltuun. Joo. Otetaan vaan kolmannen twistin. Okei. No niin. Nice, kolmannen bar twist. Smoothie. Nice. Oi! Ole! Kolmonen hiili. Oi vaan kova, kun se saa kumpaakin suuntaan vedettyä yhtä hyvin kolmoset temppuissa. Joo, meillä on vielä hetki aikaa olla täällä. Niin mä huomasin, että tuossa on tommonen hyvän näköinen kaarikulma. Voisin siitä ottaa vielä muutamat klipit teille, että ottaa se. Sekin testi. No niin. Asia. Sieltä tullaan. Ole. Mitä? Joo, itse asiassa mä kuvaan sieltä. Se on ehkä ihan hyvä edis. Kyllä, koolas, kova. Ei se niin, kun tuli kerran sellaiset hyvät ilmat, mä en oo ikinä aikaisemmin aina tätä kulmaa. Joo. Niin heti kun tuli sellaiset hyvät ilmat, niin se meni saman teekaan. Joo, kova. Teiks jotain muut vielä to? Ei, aika paha. Ole. Oh shit! Tää on muuten kunnon battle! Siellä on vastakkaiset. Hei, mikä ton toisen jäbän nimi oli? Mä en muista. Sane. Ei kun niin, Sane Vartiainen, joo. Sane Vartiainen vs Veeti Tuutti. Kumpi ländää ensin? Oi! Ole. Oi! Sitä on hauska kattoa. Sane suolaa jo. Ei suolakaan. Oi. Käviks? Ei, seuraavalla. Veetikin on valmiina. Vitsi, että vähän hauska seuraa. On kunnon taistelu. Tuossa kyseessä Veeti on ottanut kollarin pois. Se on mennään T-paidassa. Kultainen tanko. Joo. Ei mennyt vieläkään. Sane on suolaamassa, mutta sanoin vahingossa jotain muuta. Mutta se oli tosi lähellä.
Nyt on tiukat paikat. Kuumottaa. Ei. Pyöri yli. Ei. Se on aina ländi, mutta se koko ajan lipee. Sale! Vika yritys, se tuli ländiin. Sale äijä ländäs niinku vikal yrityksen. Pyritään kaveri tänne. Tää Santeri, se yritti niin paljon kuin joo. Milkka meni tässä äsken. Siis tää jäbä. Iso se on, että sulla oli hyvä paattele. Joo, kyllä. Oikeesti kova. Mikä sun IG oli? Sanevartija. Ottakaa kaikki seurantaa. Tosi kovi bangeri. Kuopiolainen tuhoaja. Joo. Sieltä. On tässä kyllä aika kiire, että meidän pitäisi varmaan lähteä nyt kyllä. Joo. Tuli unohdettua koko asia, että siuna varmaan menee nyt. No, me varmaan joo, hei. Kiitos tosi paljon, että katsotte tämän videon. Tällä kertaa otettiin testiin tää Kuopio Lippumäen skeittiparkki. Joo. Se on paljon jengiä. Iso sauna Kuopiossa ihan huikea skuuttiskele. Tulkaa kaikki kesällä skuuttikouluun. Kyllä. Meillä on täällä skuuttikoulu kesällä. Mä en muista päivämäärin, mä laitan ne tähän. Ja se sähköposti, mihin voi ilmoittautua. Ja toivottavasti nähdään teet kaikki kuopiolaisia sitten taas kesällä. Et silloin varmaan nähdään seuraavaksi. 10 000 tilaajaa täyteen, kyllä, se on siinä. Kyllä. Se on moro. Se on moro.